Marjukka Ihalainen. Sitten mä oon täällä tehnyt töitä. Sitten mä oon tehnyt Tampereella töitä. Mä oon tehnyt televisiossa töitä. Niin, siinä. Ja. Kari Paju ja tämän talon entisiä näyttelijöitä. Olin täällä liki 30 vuotta. Sitä ennen oli Huoneteatterissa ja 4 vuotta Kansallisteatterissa. Perus jyväskyläläisiä. Mikko Kauranen, oloneuvos. Ja olen ollut tässä talossa näyttelijänä yli 30 vuotta. Ja sitten nyt eläkkeelle siirtymisen jälkeen, tai vähän ennen jo sitä, aloitin harrastajateatterissa ohjaamisen. Ja 15. kesää tuli tuolla Ruohipirtin kesäteatterissa nyt täyteen. Airo Reikka ja, tai Eino Airo, Reikaksi yössä huudetaan. Mitä minä olen näytellyt 40 vuotta? Olen näyttelijä Minna Aro, eläkkeellä tästä teatterista. Ja sen jälkeen omaksi hämmästyksekseni niin olen näytellyt kesäteattereissa ja sitten esimerkiksi Lahden kaupungin teatterissa ja teatteritakomossa, että aina olen yhtä ällistynyt, että mitä se nyt mua pyytää ja aina on ollut kivaa. No, mä oon Tarmo Laitinen ja mä tulin Jyväskylän näyttelijäksi vuonna 1975. Olin täällä 30 vuotta ja jäin sairaseläkkeelle. Mutta niskamuurit on yksi hyvä, ihan klassista kamaa. Mulla on semmoinen jännä kokemus tähän niskavuoreen, nimittäin mä olin, ennen oli tämmösiä NS-jatkiksia. Ja tämän 3 kuukauden aikana me tehtiin ainoastaan niskavuorta. Ja se oli mielenkiintoista, jos tässä on aivan, niskavuorissa aivan hurja materiaali tällaiseen improvisaatioon. Ne on niin täynnä tunnetta, ja niin, jotka on just niin kuin tämmöisiin improvisaatiopätkiin niin kuin aivan erinomaisia. Täällä on hurjasti semmoisia hyviä kohtauksia. Se oli tästä näytelmästä se kohtaus, missä vanha emäntä vähän rökittää Ilona, missä on se pitkä hurja monologi. Ja se on jäänyt mun sillain, niin kuin se on semmoinen hyvin vahva kohtaus, mielenkiintoinen kohtaus, missä tulee ne 2 erilaista maailmaa niin kuin vahvasti ulos. Et se on hurja. Tässä talossa olen paikannut tässä kyseessä olevasta näytelmässä ja sitten Niskavuoren nuorissa emännässä näyttelin herassyötinkiä, tämmöistä sen aikaista vallesmannia. Joskus haluaisin ohjata tämän Niskavuoren hetan, koska siinä nämä se luokkayhteiskunta ja sitten ne henkilöt ja niiden suhteet, niin ne on jotenkin niin erinomaisen hienosyisiä. Että ja sitten siitä saa myös tiettyä karkeutta, mitä näyttämällä silloin tällöin on ollut hyvä viljellä. Että. Se oli Ossi Räikkä, joka ohjasi sitten tämän Niskavuoren naiset. Ja mä oon mielestäni näytellyt siinä sitä Ruustinnaa, mutta en mä muista mitään siitä. Se on semmoinen moraalinvartija hän on, että pitää tiukasti kiinni niistä sopivaisuussäännöistä, jotka siihen aikaan on kuullut. Niskavuoren naisissa, niin se on tämä rovasti, ja sehän on aika lyhyt. Siinä on vain tiivis kuulustelukohtaus, kun sitä Sandraa ja Serafinaa haastattelen. Siinä pystyy antamaan kyllä aika hyvän kuvan sen aikaisesta rovastista ja yleensä kirkonmiehistä. Nehän oli semmoisia hyvin kunnioitettuja herroja kyläväestön keskuudessa ja myöskin kaupunkiväestön keskuudessa ja pidoissa oli aina rovasti ottaa ensin. Tässä Niskavuoren naiset olen ollut ja näytellyt Sentra ja Santran. Sitten tuossa Niskavuoren nuoressa emännässä mä oon ollut 2 kertaa suurin piirtein samassa roolissa herrasväkeä näytellyt, että ruotsia on tullut puhuttua. Ossi Räikän ohjauksessa. Siinä mä näyttelin Simola isäntää muistaakseni, joka oli erittäin mielenkiintoinen, ja Ossin kanssa oli erittäin mielenkiintoinen työskennellä. Se oli aika tiukka, mutta niin
erittäin hyvä ohjaaja. Ja siinä muistaakseni Hanna näytteli naispääroolia ja Myllymäen Jussi näytteli miespääroolia, jotka tekivät se erittäin hyvin. Että tämmöisen tunnustuksen annan kollegoille. Jotenkin ne hahmot ovat niin selkeitä, että siinä jokainen rooli tietää paikkansa ja osaa puolustaa sitä näkökantaa, mihin se on sijoitettu. Renki on renki ja pehtori on pehtori ja isäntä on isäntä ja vanhaemäntä on vanhaemäntä. Mulla on hirveän hyvä suhde Niskavuoreen. Mä siis yleensä tämän suomalaisen peruskirjallisuuden olen sitä mieltä, että ja puren hammasta ja irvistän, kun joku kertoo tehneensä uuden sovituksen siitä tai muuttaneensa sitä juonta, niin mä sanoin, että nämä on niin hyviä tarinoita, että se menee pilaamaan, joka niitä muuttaa. Ei, siis se on mulle ihan ehdoton juttu, että en käsitä sitä nykyistä, että miksi kaikki pitäisi muuttaa nykyaikaa lähemmäksi. Ei missään tapauksessa. Tämä on suomalainen talonpoikaskertomus, joka on mahdottoman hyvä. Kerta kaikkiaan, vaikka onkin eestiläisen kirjoittama alkuperäinen, niin kyllä sitä tuntuu suomalaiset hirveän hyvin. Suomalaisen miehen luonteen ja samoin naisen. Molemmat on hänestä vahvoja omalla alallaan. Ja mulla on pikkusen semmoinen aina semmoinen pien pelko, jos sitä ruvetaan hirveästi uudistamaan. Että tuodaan, mä oon nähnyt erittäin hyviä juttuja, kun vanha klassikko uudistetaan. Mutta oon nähnyt sitten täysin metsään meneviä, että jotain ei niinku kerta kaikkiaan kehtaa katsoa. Mun täytyy sanoa, että mä oon kauhean huono kattoon sieltä sisältä päin. Että kunhan mä katson ulkopuolta, sit mulla on hirveästi mielipiteitä. Mutta siellä on niinku kauhean tärkeää on se fiilis, missä harjoitellaan. Mä en osaa oikeastaan sanoa mitään muuta, kun mä tykkään hirveästi siis tästä. Ja edelleenkin sanon sen, että puren hammasta ja irvistä, kun menen joku muuttamaan. Musta on ihan hölmöä lähteä sitä meikäläisiltä kysymäänkään. Että se, jos joku sanoo, että ei ainakaan sitä voi muuttaa, niin totta kai sitä voi muuttaa. Että ne samat perusasiathan tässä näytelmässä niin kuin on, mitkä elämässäkin on. Että en. Tehkää semmoinen, et katsoja lähtee sieltä katsomosta pois, että sillä jää jotain niin kuin näppiin, tehkää hyvällä energialla ja niin kuin, että kaikki tunteet peliin, kun nyt on mahdollisuus. Missä on ensi-ilta juhlat ja milloin on viimeinen näytös? Siinä on kaksi tärkeää asiaa, mitä täytyy tiedä, mutta tämä intohimo teatterin tekemiseen, se täytyy olla jokaisella, joka teatterissa on töissä. Ja täällä Jyväskylässä asia on näin. Sanoisin vaan, että kunnioittakaa tekstiä aika pitkälti. Kyllähän jotakin voidaan muuttaa, jotakin liikkumistapoja ja käyttäytymismuotoja sillä lavalla. Nehän voi olla perhekohtaisiakin, että sellaista esiintyi jo sinä aikana. Mutta itse teksti, niin kyllä siinä täytyy melkoisen taitava olla, joka on puolijoin teksti sitten lähtee muokkaamaan johonkin muuhun. On minusta tärkeää pysyä tässä sisällössä ja tässä teemassa, mitä tässä näytelmässä on. Mä en ymmärrä niitä nykyisiä ohjaajia siinä mielessä, kun ne haluaa tuoda jonkun oman kantansa ja näkemyksensä. Ja se on vastoin dramatiikkaa. En minä enää pysty antaa oppia nykynäyttelijöille. Ei, ne on niin hyviä tänä päivänä. Että. Mä olen sitä mieltä, että todellakaan tällaista museoperinteestä, että pitää tehdä, ei ole olemassa mitään, eikä ainakaan hyvää näytelmää, että se pitää tehdä juuri näin. Mutta jos lähdetään uusiutumis ja uudistus ja sellaiselle linjalle, niin ei sitten mitään itsetarkoituksellista, että nyt tehdään. Uudistetaan, siis itsetarkoituksellisesti. Siinä on sitten joku intohimo tai motiivi tehdä se juuri sillä tavalla, kun tehdään. Niin kyllä minun mielestä tämä teksti kestää
kestää sen, että, mutta että se pitää tehdä sitten hyvin eikä huonosti. Vuolijokeen nyt on nämä nähnyt, siis missä on tietenkin itse ollut mukana, mutta muitakin, niin mä katson vaikka kuinka monen kertaan ne samat jutut uudestaan, vaikka niitä ei olisi muutettu mitenkään, mutta niissä on jotain. Sama koskee venäläisiä klassikoita. Niin niissä on joku semmoinen, joka puree, että aina, siinä vaan vaihtuu eri ihmiset. Ne on elämästä kirjoitettu. Elämä kestää aikaa. Ei siinä muuta ole. Tahtoisin sanoa Ilonalle, ettei pidä luulla minua siksi, mitä minä en ole. Tulen tekemään kaiken voitavani, että Aarne pysyisi Martan luona ja että talo pysyy pystyssä. Minä olen istunut pitkän elämäni Niskavuorella ja odottanut miestäni kotiin sanattomana, äänettömänä. Hän aina tuli. Söi aamulla puuronsa ja meni voudin kanssa pellolle. Niin jatkui elämä ja lapset kasvoivat ja saivat oman elämänsä. Olisi paras olla juttelematta perättömiä. Teidän epäsiveellinen käytöksenne saattaa joukossamme olevan kunniallisen miehen maineen epäilyn alaiseksi. Sinä olet ylpeä, Ilona. Sinun annettavaa minulle rohkeutta ja autettavaa minua. Ainoa mahdollisuuteni on jättää taloni lapsilleni ja lähteä kanssasi. Ehkä se ei ole olisikaan mikään uhraus. Tiedät, millaista kotielämäni on. Voisin elää sinun kanssasi ja lapseni kanssa sellaisen elämäntoverin kanssa kuin sinä olet. Sellainen lirkutteleva harakkahan se opettajatar on. Kaikki kirkonkylän herrathan siellä koululla juoksevat. Ja eilen se hiihti koulun jälkeen Housusillaan järvelle. Puoleen yöhön pianoa hakkaa ja lasten kanssa juoksee pihalla kuin mikäkin varsa. Eihän mokomaa ole ennen nähty. Sanoinhan minä oitis, ettei siitä mitään hyvää tule. Niinhän se opettaja Vainion rouvakin sanoi, ettei se mitään, niin että ei se mikään säällinen ihminen ole. Overipa tulee itsestään käteen ja Raamatussa tyynyn alla on sanottu, miten pitää elää. Kaikki muu on ohi menevää. Joo, justiin. Joo. En ole Ilonan ystävä. En tule puolustamaan teitä. Olen liian vanha. Se on niin hurja se kun se vanhaimäntä avautuu sille, että kuinka se on seissyt ja odottanut sitä miestään. Ja niin kuin ei saa, mikään ei niin kuin saa... Siis ei saa näyttää, ei saa ruveta itkemään, ei saa niin kuin, ja hirveä se tuska tuolla sisällä ja pitää se talo pystyssä. Ja... Kun ajatellaan Niskavuoren näytelmiä, kun jos ajatellaan niiden historiaa taaksepäin, niin kuinka paljon niitä on näytelty eri Suomen teattereissa? Se on uskomaton määrä. Vanhat konnat siellä, Taunopalosta lähtien, siinä on jotain, mikä kestää myös aikaa.